kaupan ala on keskittynyt muutamaan ketjuun ja me ollaan Keskon omistamaa K-Market-ketjua, jossa ollaan niin kuin yksityisyrittäjänä ja ollaan päivittäistavarakauppa ja myydään ruokaa, pesuaineita, juomaa, kaikkea mitä päivittäistavarakauppaan kuuluu. Tämä meidän nykyinen kauppapaikka sijaitsee Katajanokalla ihan tässä Presidentinlinnan kupeessa Helsingissä ja ollaan oltu auki tässä nyt pian 3 vuotta. Lyhykäisyydessä tarina kävi niin, että sain puhelun, että tällainen niin kuin, työllistämismahdollisuus olisi. Ja silloin mä olin edellisessä kauppapaikassani ja oli vähän tietoa, että siitä jossain vaiheessa lähden, että se niin kuin, tavallaan se olisi jäänyt vähän niin kuin kesken se ruljanssi siinä. Niin sitten sovittiin, että muutaman kerran sitä niin kuin vähän tökkäsin eteenpäin, että katsotaan vielä. Ja sitten tässä kun oltiin aloitettu täällä ja saatu niin kuin ensimmäinen vuosi ja pakettiin ja niin kuin tilanteet vähän niin kuin sen avauksen jälkeen rauhoittu, niin sitten 1,5 vuotta vähän reilu sitten, niin sitten sovittiin, että otetaan meille töihin ja sitten prosessi meni sillä, että sain eikä muutamia CV:tä ja niistä piti sitten ihan sokkona tavallaan niin kuin valita, että ketkä 3 tuli haastatteluun ja 3 kanssa sitten keskusteltiin ja sitten Topiin tuli valinta. Ja Topilla oli pieni sellainen kokemus, ennenkin ollut kaupassa muutaman kuukauden jakso. Joo, niin Topin kanssa niin kuin, tavallaan valinta ehkä niin kuin, suurimmassa osaksi oli niin kuin henkilökemia-asia. Ja sitten etukäteen meillä oli jo tiedossa, että hän tekee niin kuin 3 kertaa 5 tuntia viikossa. Ja sitten Suomen lainsäädännössä jos tällainen pieni epäkohta on se, että monilla on eläke ja sitten siinä on tiettyjä rajoituksia, mitä sen aikana saa tienata. Mä tuon aamulla töihin, otan särmää heti aamulla. Tää on mun työ mulle, tää on kivaa. Ja vaan tämän muille ne pitää olla ajoissa hyvä työntekijä, että noudattaa työn sääntöjä. Silloin kun Topi aloitti, niin totta kai siitä niin kuin kerrottiin ihmisille, että Topi tulee meille töihin ja sen jälkeen ollaan yritetty ottaa se niin rehellisesti ja täysin niin kuin tähän työn yhteisöön, kun ollaan pystytty. Ja meillä on ollut jotain bileitä, niin Topi on ollut siellä mukana ihan hyvin. Ja ollut niin kuin, todellakin se saa ihan yhtä paljon vitsiä osakseen kuin kaikki muutkin. Että, yritetään niin kuin, olla niin kuin, että hän niin oikeasti kokisi, että hän olisi osa tätä työyhteisöä ja uskon, että näin on tapahtunutkin. Mä teen 2 vuotta töitä täällä kaupassa. Olen tykännyt olla. Täällä on hyvä työympäristö, hyvä pomo, hyvät työkaverit. Täällä on hauska olla. No, työvalmentajaosuus on tietysti todella tärkeää ja pidetään niin kuin aika tiivistäkin yhteistyötä siitä, että nimenomaan se, että niin kuin se jaksaminen ja tällaiset asiat, että tehdään tarpeeksi, mutta ei liikaa. Että sen niin kuin valvonta on mun mielestä tosi tärkeää ja sitten muutenkin käydään niin kuin aina läpi sitä, että niin kuin ollaan tilanteen tasalla, että jos tulee jotain muutoksia, niin myös sitten ne on niin läheiset ne välit, että uskaltaa olla yhteydessä. Olen Tarja Kannisto, työhönvalmentaja Helsingin kaupungilta. Etsimme vapailta työmarkkinoilta työpaikkoja meidän osatyökykyisille asiakkaille. Ja se tapahtuu useimmiten lyhyen työkokeilun ja palkkatuetun työn kautta. Haastatteluissa ja harjoittelemme niitä asiakkaan kanssa etukäteen. Ja sitten jos työntekijä tulee valituksi, niin alkaa tämä työvalmennus ja yleensä se työkokeilu ja sen jälkeen tavoitteena se palkkatyö. Työnantajaa tuemme esimerkiksi TE-toimiston suuntaan palkkatuen haussa ja Helsinki Lisää on myös toinen yleinen käytetty tukimuoto.
Toisinaan saattaa olla haasteena työpaikalla se, että ehkä ennakkoluulo siitä, että oma työnteko hidastuu ja perehdyttäminen vie kohtuuttoman paljon aikaa. Mutta sitten kun on löytynyt sopiva työntekijä ja useimmiten meidän asiakkaat on todella motivoituneita, sitoutuneita ja tuovat ihan positiivista ilmapiiriä mukanaan. Ja kun sitten on työhönvalmentaja mukana siinä perehdytyksessä, niin useimmiten sitten todetaan, että tästähän tulikin hyvä mätsi. Tämä työllistyminen lähti käyntiin 2020 syksyllä, alkoi lyhyellä työkokeilulla, jatkui siitä palkkatuettuna työnä ja asiakas ja työnantaja totesivat, että tämä on niin hyvä mätsi, että tehdään tästä vuoden työsopimus. Topin työtehtävät ovat niin kuin tällaisessa kauppayhteisössä, niin kuormaa tulee joka päivä ja se pitää saada nätisti hyllyyn. Ja se on niin kuin Topin päätehtäviä. Osassa tavaroissa hän pystyy jo itse ottamaan ne niin sanotusta rullakoista ja laittaa pienempiin osiin ja viemään niin kuin tavarat sinne päin kauppaan, missä nämä tavarat on ja hyllyttämään ne ja näin poispäin. Ja sitten osassa me sitten tehdään hänelle sellaisia pieniä niin kuin koreja tai tällaisia kärryjä, missä on niin kuin tiettyyn paikkaan menevää tavaraa niin kuin valmiiksi ja Topi laittaa niitä sitten hyllyyn ja tätä hän tekee. Työyhteisöön Topi on niin kuin sulautunut todella hyvin ja oikeasti työyhteisö on ottanut hänet kyllä hyvin vastaan ja hän hyvin meidät niin sanotusti, mutta jotenkin siinä on niin kuin tärkeää se, että ei paapota liikaa ja täällä jos niin kuin huumori rönsyä, niin se rönsyy Topille ihan siinä missä muillekin. Joo, kyllä. Siis jos nyt Topi meidät joskus jättää, toivottavasti ei nyt vielä ainakaan pari vuoteen ja saadaan aina tätä niin kuin uusittua tätä sopimusta, niin ja kyllä, olen kyllä varmasti valmis, että siitä on hyötyä ja siinä on myös tämä niin kuin tietynlainen vastuullisuus, josta totta kai tulee hyvä mieli ja se on tärkeää ja ihmisellä on kuitenkin niin kuin tosi tärkeää saada tehdä töitä.